Ja morjesta taas kaikkea, tervetuloa uuden videon pariin, jossa me lähdetään maistelemaan joka ikistä lättypizzaa, mikä löytyy kaupasta. Eli ne perusmikropizzat. Just näin. Atria ja Saarioinen. Muita me ei edes oikein löydetä. En tiedä, onko niitä muita. Lähdetään videon pariin. Let's go! Ensimmäisenä perinteinen jauhelihapizza. Mä en nyt tiedä näkyykö mitään kuin heijastaa. Kuitenkin Atrian jauhelihapizza. Siis mä en syö ikinä mitään muuta, mutta jos mä ostan mikropizzan, niin mä ostan toinen. Tää on mikropizza, mä en ole varmaan tästä maistanut. Mutta on paha, kun nyt on tää niinku perinteinen, mitä mä yleensä syön. Niin nyt mun pitää arvostella tää. Ja mä voin antaa tälle 5/5. Mutta todennäköisesti mä en tuu löytää parempaa. Mut tää on hyvä, mä otan aina tän. Tää menee kylmänä tai kuumana. Laita kommentti, että kylmänä tai kuumana. Ei mene. Mä syön molempia. Mä annan 4,5/5. Mä en oikeesti usko, että mä löydän parempaa. Mä annan 4,9/5. Siltä varalta, että jos löytyy parempi, niin se saa 5. Sitten vähän erityyppistä, eli tämmönen lätkäpizza. En oo ikinä maistanut näin ensimmäistä kertaa ihan niinku muutamia päiviä sitten. Tässä on vissiin jauhelihaa ja pekoni, joo. Joo, se on hyvä. Tää on hyvää. Mun mielestä siinä oli todella outo viba. En oikein pitänyt ennustaa ikinä uudelleen. Että aina tää meet ennustas uudelleen tai vois nostaa uudelleen. Aina sama. Mut en ostais, joten 2/5. Mitä? Siis toi oli hyvää, mä voisin ostaa uudestaan. Toi mä ehkä on parempaa lämpimänä, kun ei toi kylmänä niin hyvää, mutta nyt me verraillaan lämpöisiä. Elikkäs mä annan 4,2/5. Sitten BBQ kana. Tää voisi olla Eeliksen, koska Eelis tykkää BBQsta. Joo. Mä en oo ikinä oikeesti maistanut BBQ-pizzaa. Mitä? Mutta tässä näyttää, että se on joku porkkana. Ei. Pizzassa. On tää parempaa kuin edellinen. Potentiaali oli, mutta täys katastrofi. Mä annan tälle 2,5/5. Se porkkana pilaato. Ei sitä edes Maistaa. Liian makee, tommonen ei sovi yhtään pizzaa. Se on sun pääsisäinen porkkanan maku. Porkkana näkyy, porkkana maistuu. Mun mielestä se oli parempaa kuin se edellinen pizza, mut ei lähellekään sitä jauhelihapizzaa. Mä annan 3/5. Perinteikäinen kinkkupizza, eli siitä niin maistiin. Tätä mä ehkä oon voinutkin maistaa, mutta tosi vähän tullut maistettu erilaisia, aina ottaa se sama. Se kanapizza oli parempaa. No ihan okei. Mun mielestä oli sama kuin se kanapizza, yhtä hyvää, 3/5. Ei, tää oli paljon parempaa, mutta ei kuitenkaan ihan niitä ekoja. 3,5/5. Klassikkoja vuodesta 81. En mä tiedä lukeeko näistä kaikissa se, mutta ei muuten lukenut. Tämä on tonnikala, en oo ikin maistanut, vaikka onkin klassikko ja siitä lähtee. Mä en oo ikin syönyt mitään tonnikalapizzaa, mulla on suuret ennakko-odotukset, että on ihan hirveetä. Olen joskus syönyt tonnikalapizzaa. Se tekee välillä siitä vähän kuivan siitä pizzasta, mutta nyt on ihan okei. On jo parempaa mitä mä oletin. Se on ihan maukas. Okei, toi on kyllä totta. Heti kun sitä alkoi syömään pikkasen enemmän, se muuttui vähän pahemmaksi, mutta ei se nyt niin paha ollut. Vois syödä kyllä. Ei oo ihan mun makuun oleva pizza. Mä nyt tohon kuolen, jos mä sitä joudun syödä, mutta se on vähän sama kuin se lätkäpizza. 2/5. 3,1/5. Sulla on näitä ihme 3,1, 4,2. Niin. Okei. Seuraavaksi on pizza, minkä ei kuuluisi olla olemassa. Nimittäin What? kinkku, ananas. Ja kaikki tiedetään, että ananas ei kuulu pizzaan, joten Mulla sille ei hirveästi väliä. Sinänsä mä se en tykkää siitä niin paljon siinä, mutta ei se nyt katastrofi ole, mutta joo, en mäkään laita sitä pizzaan. On hyvä tämä makee kinkkuviva kyllä. Okei, en mä sitä haluais mun pizzaan, eli toi olisi parempaa ilman sitä ananasta, joten mä annan 2,8/5. toi oli parempaa kuin toi tonnikala ja se lätkä. Mä annan ja 2/5, niin tää nyt voisi olla 2,5/5. Sitten klassikkojen klassikko, elikkäs aivan perussaarioisen jauhelihapizza. Jokainen tietää varmasti, että miltä tämä maistuu. Mut nyt kun me ollaan syöty 2 jauhelihapizzaa, niin voidaan verrata Atrian ja Saarioinen parempi. Kyllä mä sanoin, että mä otan yleensä aina Atrian, jos voi valita. Mäkin otan aina Atrian, niin en mä kyllä sitä mielipidet vaihda. Mun mielestä se oli vähän parempi. Munkin mielestä se on parempi. Joten tämä pizza saa 4,5/5. Mä annan 4,3/5. Nyt näyttää kyllä näästiltä. Seuraava on Meksikan pizza ja siinä on jotain random juttuja. Paprikaa ja maissia näyttäisi olla. What?
maissipizza. Tää on niinku porkkana laittais pizzaan. Miksi? Tosi paljon samoin viboja ihan jauhelihapizzan kanssa. Tässä on pieni oma semmonen viba. Mulle tulee tästä mieleen tikka masala. Ja intti ruoka. Siitä puolesta. Joo. Maistuu ihan samalta mausteelta. Tää on tikka masalaa pizzamuodossa. Ei paskaa. Eiks tikka masala oo kanaa? Jauhelihaa. Ei hyvää. 2/5. Siis toi oli vähän liian tulista. Mä en tykkään tulisesta ruoasta. Toi jäi vähän polttelee. Joo, totta. Miinusta, koska ei vaan oo mun oma juttu. Mut maultaan, jos sitä tulisuutta ei laske, niin ehkä se ihan perus oli 3/5. Ei se niinku paha ollut, mut mä en tykkää ruoasta, mikä jää polttelemaan mun suuhun. Ei se paha ollut, mutta ei se todellakaan hyvää ollut. No oli se hyvä, ei se paha ollut. Sweet chili kana ja joo. En tiedä mitä odottaa. Ensi purasu ei katastrofi, toinen purasu ei niin hyvä. 1/5. Mä en oo mikään sweet chilin ystävä muutenkaan. Mä en tykkää sekoittaa tulista ja makeeta ja muutenkaan sitten suolasta ruokaa. Ei kiitos. 1,5/5. Seuraavaksi meillä on meetwurstipizza. Salamipizzat on ihan hyviä, että. Tätä mä oon saattanut maistaa joskus, jos ei oo löytynyt jauhelihaa, niin sitten kyllä se paprika vähän maistuu. Ei niin hyvä mun mielestä. Ei ollut mitenkään erityisen hyvää. 2/5. Joo, mä ajattelin kanssa jotain tällaista. 2,6/5. Viimeinen pizza. Yeah. Sehän on tomaattijuusto. Ton näköinen. Ja näyttäisi, että siinä on niinku pestoa. Pesto on ihan hyvää. Näyttää todella epäilyttävältä. Siis todella epäilyttävältä. Kattokaa Eihän näyttää pestolta. Kattokaa nyt sitä. Siinä on vihreitä. Siis se pizzassa. Se pakastepizza, missä on niinku tomaattipesto, niin se on hyvää. Ei jatkoon. Näytti ehkä vähän pahemmalta mitä se oli, mutta ei toi hyvä ollut. 1,8/5. Siis toi oli oikeasti iso pettymys, koska se pakastepizza, mikä ihan samat täytteet, se on oikeasti tosi hyvä, mä välillä ostan sitä. Mut tää ei mene jatkoon. 2/5. No, oletin enemmän. Joo, ei hyvä. Kaikki tuli maisteltua, siinä on siis video tältä kertaa. Käy kattoo tosta seuraavia videoita, heitä tosta tilausta kanavalle. Me nähdään taas ensi kerralla. Se on moi moi!